tervetuloa Siina ja Taikaradio orkesterin duon kanssa tänään musiikkiseikkailemaan. Ja mukaan pääsee ihan jokainen, olet sitten lapsi tai aikuinen. Saa laulaa ja leikkiä mukana aina kun siltä tuntuu. Joo, näin kaikki heilutellaan. Nyt on aika heiluttaa, heiluttaa ja heiluttaa. Nyt on aika heiluttaa, on aika heiluttaa. Näin me ajellaan. Rattia väännetään näin, ja näin. Rattia väännetään näin, koko päivän. Kuuek. Hyvä, ja taputetaan kaikille sammakkohypyille.